啊啊！你爷爷还有故事呢，但你忘了告诉我。你木板凳，Cata por aqui. On tää hyvä kyllä, että sä otat tän salajan tähän, koska ja sitten tulee. Onko se sinusta parempi kuin tässä Savoja? No kai se nyt on. No mä tarkoitan, että siis ei kanna voi enää valita sitä. Mitä? Että enhän mä enää sitä voi valita. Onko sitä valinnut Avoja? Joo, mä pidän aina Avoja parempana ja ekologisempana. Miksi se on ekologisempana? Mä ajattelin sitten tynnyt. Pura itseasiassa. Mä en jaksaa. Onks tiukka? Oot sä menossa kukkia kastelemaan? Kiva. No hyvä, kun tyyni ei koskaan tuohonkaan. Oi, mikä lintu sen? Mikseiköhän täällä ole enää niin paljon perhosia kuin mitä täällä oli silloin, kun oltiin pieniä. Siellä on nyt tuli sikana. Ei, mutta siis nyt ei ole monena kesänä ollut niin paljon perhosia kuin silloin, kun me oltiin joku 7 tai jotain. No siis se on tätä tehoviljelyä. Kun yhä enempi käytetään kaikki ilmiöt kasvumyrkkyjä. Ja sitten just se, että kun näin salaojilla, niin me tehdään kaikki tällaiset niityt nurmikoiksi. Niin sekin vaikuttaa. Että pitäisi just jäädä tällaisia ojanpientareita ja tällaisia. Me olemme nyt tekemässä. No tässä on tää koko juttu ja tää on aina ihan pieni. Ja tuolla on toi. Tuolla on noita. Ja myös tämä niittäminen on hyvin ekologista. Mitä? Niittäminen on kaikista ekologisinta. Kato, jos pitää lyhyttä nurmea, niin silloinhan ne ei ehdi siementää. Minä päivää kalaa. No, mutta tuohon pitää kyllä hei viljellä tuohon jotain muutakin tähän pellolle. Tähän kentälle sitten. Tää nurtti on ihan huono. Minä näpään kalaa. Minä näpään kalaa. Tyyni hei. Pistä veitsi pois. Pistä veitsi pois. Veitsi on terävä, tulee pipi. Tulee haava. Kuka sun hiukset leikkasi? Ukko. Hyvä, kiitos Ukko. Hei tuleeks tää äiti liian lähelle? Kato. Siihen pitäis saada hara väliin. Niin pitää. Joo, mä just mietin, siis... pitäisikö mun laittaa tähän kuitenkin suosiolla vaan 3. Ei tähän kyllä 4 mahu. No mutta jos se laittaa ihan kiinni siis siihen. Ei kulta rakas. Tee niin, että tämä väli, siis porkkanan ja
sipulin joo, väli on pidempi, mutta sitten ne kahden sipulin väli on tosi pieni. Joo. Silloin mahtuu 4. Mun loppu siemenet. Joo, mä annan tässä. Tuhluri. Jäikö sulla sieltä päätyy? Lähden jää. Okei. Okay. Tää on eri lajike, mut ihan yhtä samatilaisuus. No mitäs täällä on saatu aikaiseksi? Tää on eri lajike. Tää on läski, se on luiru. Tyyni on nyt pomona ollut. Oho. Täällä on vallan... Mikä se nyt on? Perimys vaihtunut. Se on vaan kyse siitä, että kenellä on työntekijöitä ja kenellä kuka tekee freelancerina. Äiti on ollut tänään freelancer. Mulla on ukko. Mitä? Haluatko tehdä hommia? En tietenkään. Vähän teen koko ajan. Tulit vaan lällättää. Niin. Ei, mä tulin ihailemaan. Mä asetan suutta kunnolla. Niin mun pitäis lähteä pikkusia. Oho. Mä alkaa kokous. Ai niin, se on semmonen. Joo. Ehkä otat se tyynin paikan. En todellakaan, kun mulla on tää selkäkin. Ei se tarvitsis pomottaa. Pomotusta vaan. Mä luulen, että te... Eikö se oo sun luonnolla? Te rupeatte kyllä kapinaan, jos mä rupean pomottaa. Tässä on tää. Täällä syntyy kyllä kapina henkeä. Noin, voidaan laittaa alulle, mä näytän sulle, että mihin Mä nyt tää pitää vaihtaa. Joo, tää tuli vielä lähelle. Mitä sä kylvät? Porkkanaa. Joo. Onks perunatkin jo mennyt? Pitäisikö tää laittaa nää? Metsä tonne toiseen päätyy. Okei. Laitetaan tää. Tää niin se saattaa navuille.